tontti ei ollut mitenkään erityisen helppo. Se on tosi kapea ja pitkä ja sitten siinä aika paljon ympäristöhäiriötekijöitä tulee. Liikenteen, Aleksiskiven kadun liikenne ja Teollisuuskadun liikenne ja muut. Ja sitten siinä oli vielä pohjavesi tosi ylhäällä, eli niin kuin maaperäolosuhteet oli aika haastavat, niin mikä tavallaan aika monet tontit nykyään Helsingissä on vastaavia, että ei ole sellaisia niin kutsuttuja helppoja rakennuspaikkoja ollenkaan enää, niin sitten siihen pitää löytyä vähän erityisempiä ratkaisuja. Että tässä oli ympäristöhäiriöt oli samalla puolella kuin auringonvalo, että se piti kääntää oikeastaan se yhtälö ihan ympäri, mutta toisaalta se oli mielettömän hieno historiallinen se konepajakonteksti sitten, mihin suuntaan ne rakennukset avattiin, mutta ehkä ne haasteet oli sillä tavalla positiivisia, että siihen ei saa mitään ihan tavanomaista talotyyppiä aikaiseksi, niin sitä kautta sitten pystyi muokkaamaan vähän räätälöimään erityisen ratkaisun siihen. No sehän on sellaista punatiilistä vanhaa teollisuusympäristöä, missä on läsnä sen aika iso teollinen mittakaava. Sitten se alusta, joka samalla vähän sulkee ympäristöhäiriöt pois ja suojaa sitä uutta jättiasuinkorttelia, niin se toimii tavallaan toiminnallisesti niin, että se sulkee sen pois, mutta sitten se liittää sen siihen vanhaan punatiiliympäristöön. Ja sitten toisaalta siinä on Aleksiskiven kadulla ehkä kaikki typologiat ja materiaalit ja oikeastaan vuosikymmenetkin edustettuna suomalaisen asuntoarkkitehtuurista ja siitä on oikeastaan inspiroitu aika paljon sitten siitä ympäristöstä, että siinä on mittakaavallisesti kahta elementtiä, että siinä on aika iso se jalusta ja sitten ne pienemmät talot siinä päällä noppamaisena, mitkä sitten ammentaa niistä pienemmistä konepajan taloista ja sitten ehkä niissä julkisivuissa myös on se teollinen punatiili ja sitten siinä on se meidän funkisteollisuus Huttusen tekemä kortteli vieressä, mikä on kanssa aika hieno, ja toisaalta ne yläosien vaaleat, kevyemmät, noppamaiset osat sitten ammentaa niistä nauhajulkisivuista, mitä siinä ympäristössä. Pihat on nostettu sitten vähän ylemmäs, kun siinä on vilkas liikenne myöskin. Totta kai niistä haastavista lähtökohdista pyritään kuitenkin tuomaan asuntosuunnitteluun hyvää sisältöä ja jalostaa niitä eteenpäin niin, että saadaan kuitenkin käännettyä ne tietyllä tavalla ehkä vähän niin kuin miinusmerkkisetkin lähtökohdat sit positiivisiksi. Ja tässä oli sellainen aika epätyypillinen ratkaisu ehkä Aleksiskiven kadun varrella ja Vallilla kallioakselilla. Et siinä on rivitalomaisia asuntoja siinä alustassa sit niiden liiketalojen päällä ja sitten ne nopat on aika kohtuullisen pieni. No niin kuin nykyrakentamisen mittakaavasta poikkeuksellisen pieni, niin huomattavankin pieni. Niin pistetalon malliksi. Mikä johtaa siihen, että aika pieniäkin asuntoja on saatu 2-3 ilman suuntaan avattua. Että sitten se tavallaan rakennustypologia on tuottanut ehkä vähän erityisempiä asuntoja sitten juuri tuossa paikassa. Kun ainakin se on just inspiroivaa ja sillä jotenkin innostavaa tehdä tuollaiseen kontekstiin, jossa niitä muuttujia löytyy paljon. Ja sitten tämä on kuitenkin niin selkeästi osa sitä konepajakortteliä, että se sitoutuu enimmäksi, se muodostaa niin kuin ehkä 1/3 sen konepajakorttelin julkisivusta, tämä yksi rakennus sitten Aleksiskiven kadulle, niin se muodostaa tavallaan sen vanhan konepajan identiteettiin ulospäin, niin silleen se oli ihan selkeä valinta, että mihin rinnastutaan ja mikä on materiaali, mitä jatketaan tuolla puolella. Että se on se Aleksiskiven kadun toinen puoli, mikä sitten on huomattavasti värikkäämpää ja eloisampaa vielä. Tuossa oli se teollinen perinne ja mittakaava ja materiaalit, mitä sitten pyrittiin vähän uudelleen tulkitsemaan. Se on vähän poikkeava se maantasokerroksen käsittely johtuen siitä, että siinä on just näitä pysäköinti tuotu kokonaan maan päälle ja sitten siinä päällä on niitä rivitaloasuntoja, jotka niveltyy sitten tai lomittuu sen liiketilojen kanssa ja niissä on sellainen kapeampi takavyöhyke, missä on aputila, että sitten ne varsinaiset liiketilat levittäytyy koko Aleksiskiven kadun varrelle 5 metriä korkeina tai ehkä 4,5-5 metriä korkeina tiloina, mitkä sitten tuovat aika sen, niin kuin näyttävän ja suuri mittakaavaisenkin aiheen siihen katukuvaan. Tuossa on vielä erityistä se, että muodostuu sellainen niin kuin tiiviin kaupunkirakenteen keskelle suurkortteli, jolla on oikeastaan niin kuin oma tarinansa ja historiansa ja sellaiset olosuhteet, että ei niitä kovin montaa Suomessa ehkä ole vastaava. Siis on tavallaan korttelin mittakaava rakennuksen ja sitten huoneiston. Siis rakennuksen ja mittakaavasta, niin
typologioiden kirjoa enemmän. Eli meillä on kauhean yksipuolista tavallaan tämä niin kuin kerrostalon rakentamisen typologia tällä hetkellä. Eli tavallaan niihin sellaisia niin kuin vaihtoehtoja, variaatioja ja niitä taituuksia on paljon ja niitä osittain ollaan hyvin päästy tekemäänkin näissä kohteissa. Sitten taas niin kuin korttelin mittakaavassa niin se menee enemmän vielä siihen johtajasta paljon puhutuun niin kuin tavallaan kontekstiin. Ja se tulee enemmän niin kuin sieltä, mutta silloinkin niin näiden just runsaiden typologioiden kautta tavoite on aina tehdä jotain niin kuin puhuttelevaa. Siis uuden tekeminen itsessään ei ole niin kuin itsessään arvo. Ja sitä ei tavallaan niin kuin ensisijaisesti pidä aina tavoitella. Mä sanoisin enemmänkin, että vaihtoehtojen, niin kuin asumisen vaihtoehtojen tarjoaminen, niin se on se. Että on se sitten ratkaisu perinteinen tai ei, niin se ei ole oikeastaan niin kuin enää merkityksellistä. Siinä on tavallaan, kun se syntyi se jalustayhtälö oikeastaan niistä just näistä haastavista lähtökohdista ja siinä niveltyy se pysäköinti, rivitaloasuminen ja sitten ne korkeat ja kapeat liiketilat, että niistä tehtiin aika kapea vyöhyke, niin että se saatiin levitettyä koko sille Aleksis Kiven kadun varrelle, joka kuitenkin aika elävä ja niin kuin aktiivinen katu, jotta se niin kuin pitkäaika niin kuin muuntojoustavasti toimisi sitten, antaisi erilaisia mahdollisuuksia kaupunkielämälle, mutta siinä on myös ne yhteistilat sit sijoitettu päihin ja ne on aika hauskoja, ne on sellaisia hyvin pieniä ja hyvin korkeita ja en ole itse asiassa vielä päässyt katsoa, että miten niitä käytetään. Sisäänkäynneistä pyrittiin tekemään vähän sellainen, kun Helsingillä on hyvät perinteet, ehkä tehdä sellaisia nostattavia ja niin kuin historiassa tehty kiinnostavia porashuoneita ja sisäänkäyntitiloja asuntoihin, niin ollaan yritetty sitä tässäkin kohteessa tuoda esiin, että niillä on sellaiset myös 5 metriä korkeat sisääntuloaulat, jotka sitten, se on aika tiivis Aleksis Kiven katu, niin sitten siinä kun saavutaan niin kuin kohti kotia, niin siinä tulee sellainen ensimmäinen vähän nostattava pysähdys kaikille yhteen.